Musta ei koskaan pitänyt tulla meribiologia, siitä huolimatta, että mä oon harrastanut luontoa ihan pienestä lapsesta alkaen. Kuitenkin opiskeluaikana, kun mä jouduin tai pääsin sukeltamaan pinnan alle Itämereen, niin sieltä aukesi semmoinen maailma, mikä jollain tavalla niin kuin häikäisi ihan täysin. Siellä aika tummassa vedessä yhtäkkiä aukesikin kuitenkin semmoinen kirkas punaista ja vihreiden levien maailma, jossa kalat ja pienet äyriäiset uiskenteli. Kampela oli hautautunut hiekkaan ja kun mä sieltä nousin ylös, niin mä tajusin, että tämä Itämeren tutkimus on mun juttu. Merentutkijana mä oon osa merentutkijoiden pitkää ketjua, joka on tutkinut meriä jo kymmenien, ehkä satojen vuosien ajan. Meren tutkimus on muuttunut, sen menetelmät on kehittynyt vuosikymmenten ja pidemmänkin ajan aikana. Meren tutkimuksen nykyaikaiset menetelmät käyttää hyväkseen satelliitteja, automaattimittareita, hahmontunnistusmenetelmiä, kaikkea sitä, mitä tämän hetken teknologia pystyy meille tarjoamaan. Tällä hetkellä me toki käytetään menetelmiä, jotka on tämän ajan mukaisia. Ollaan mukana digiloikassa ja teknologisessa kehityksessä. Mutta osa merentutkimuksen menetelmistä on vanhoja. Kaikkein vanhin varmaan on 150-vuotias sekkilevy. Sekkilevy on valkoinen lautanen, joka lasketaan veneestä pinnan alle ja katsotaan sitten köyden avulla, että kuinka syvälle se vielä näkee. Tällä tavalla pystytään määrittämään, että mikä on veden kirkkaus. Näinkin yksinkertainen laite kuin sekkilevy, niin itse asiassa kertoo yllättävän paljon Itämeren tilasta. Pitkän aikasarjan avulla, mitä sekkilevyllä on otettu, pystytään määrittämään rehevöitymiskehitystä ja myös sitä, että miten maalta tulevat humusaineet, jotka värjää vettä ruskeaksi, on muuttanut veden kirkkautta. Merentutkimuksen pitkät havaintosarjat, mitä me ollaan seurattu vuosikymmenten aikana, auttaa meitä ymmärtämään niitä muutoksia, joita Itämeressä on. Näiden aikasarjojen avulla me päästään myös mallintamaan sitä, että miltä tulevaisuus voisi näyttää. Se, miten mä itse päädyin meribiologiksi ja meren tutkimuksen pariin, niin se lähtee opiskeluajoista. Milloin pääsin valtamerikurssille ja haettiin pohjatroolilla erilaisia eläimiä tuolta Ruotsin länsirannikolta. Ja silloin havaitsin sit sitä saalista, kun käytiin läpi siellä laivalla, että ei vitsit, että tämmöistäkin työtä voi oikeasti tehdä. Että voi saada uusia ihmeellisiä eläimiä merten syvyyksistä ja ihmetellä, mitä ne on ja mitä ne tekee. Ja silloin mä rupesin aktiivisesti pyrkimään sitä kohti, että mä haluan isona tulla meren tutkijaksi ja selvittää kaikkia suuria tuntemattomia asioita. Mun tutkimukset Itämerellä liittyy pääosin ravintoverkon toimintaan. Eli mä oon tutkinut muun muassa planktonin ja planktonia syövien äyriäisten ja kalojen vuorovaikutussuhteita. Eli sitä, kuka syö ketä ja mitä se vaikuttaa mihinkin. Kun meressä kaikki melkein vaikuttaa kaikkeen, niin tämmöiset vuorovaikutussuhdetutkimukset on ollut mun mielestä kiinnostavia. Lisäksi mä tutkin ihmisten aiheuttamien paineiden, kuten esimerkiksi vieraslajien, joita meille saapuu Itämerelle pääosin laivaliikenteen mukana. Ja
merten roskaantumisen vaikutuksia ravintoverkossa. Eli mitä sitten tapahtuu, kun esimerkiksi joku uusi vieraslaji, vaikka koukkuvesikirppu plankton yhteisössä, saapuu ja asettuu meille Itämerelle, että kuka sitä rupeaa siellä syömään ja miten se vaikuttaa sitten ravintoverkon toimintaan. Häviääkö joku laji, syrjäyttääkö se jotain vai asettuuko se vain omaksi osakseen sitä ekosysteemin toimintaa. Meillä Itämeressä esimerkiksi eläinplankton vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten meidän silakkakannat voi. Jos meillä valtamereiset isot hankajalkaiset eläinplankton yhteisössä vähenee, niin kuin nyt on tapahtunut ilmastonmuutoksen myötä, niin on havaittu, että silakka laihtuu, koska sillä ei ole enää niin hyvää ruokaa siellä meressä syötäväksi. Tutkimusalus Arandan merkitys Suomen merentutkimukselle on tosi suuri. Arandalla saadaan kerättyä tietoa, seurantatuloksia ja tutkimustuloksia avomerentilasta. Siellä saadaan näytteitä pintakerroksesta, vesipatsaan eri osista pinnan alta, ihan tuonne merenpohjaan asti. Arandan tutkimusmatkat kestää viikon tai kaksi, joskus vähän pitempään. Tänä aikana se porukka, mikä laivalla on, niin hitsautuu yhteen. Ja siitä tulee oikeastaan vähän kuin toinen perhe siksi aikaa, kun siellä laivalla töitä tehdään. Tutkimusmatkailu tietysti on tietyllä lailla seikkailua, just sen vuoksi, että koskaan ei tiedä, mitä tapahtuu, vaikka on hyvin suunniteltu, niin varsinkin sääolot tekee paljon vaihtelua siihen, että mitä sitten lopulta pystytään tekemään ja mikä onnistuu. Tietyllä lailla ainutlaatuisia juttuja, mitä laivatyössä voi kokea, on sellaiset hienot hetket, kuten vaikka erilaisten oranssien auringonlaskujen tai vaaleanpunaisten auringonnousujen metsästykset tai korkeimman aallon bongaukset. Välillä etsitään pikkulintuja, jotka laskeutuu laivalle levähtämään yhdessä tai mitä tahansa. Eli ei se ihan pelkkää raskasta työntekoa ole, vaikka siellä pitkiä päiviä toki töitä tehdäänkin. Merentutkimuksessa mun mielestä on paras tietyllä lailla se seikkailullisuus, kaiken uuden kokeminen ja selvittäminen. Ihan aluksi oli niin kuin hienoa päästä tuntemaan myrskyn pärskeet, aaltojen pärskeet kasvoillansa ja tuntemaan jäätyneet sormet talvinäytteenotossa. Ja on se totta kai edelleenkin tosi hienoa ja ehdottomasti haluaa lähteä kaikille kenttämatkoille, mihin vaan on mahdollisuus, mutta nykyään myös tietyllä lailla onnellisuutta ja tyytyväisyyttä tuo se, että tekee työtä, millä on merkitystä. Aina edustanut mulle seikkailua ja vapautta. Mä oon itse kasvanut sisämaassa ja haaveillut merestä, ja sen takia se on ollut sellainen unelma, jota kohti suunnata. Mä oikeastaan haaveilin meribiologin ammatista jo ihan pienenä, ja aika pitkään se mun kaipuu kohdistui tropiikkiin ja valtameriin. Oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä pääsin opiskeluaikana harjoitteluun Suomen ympäristökeskukseen, niin mun ensimmäinen harjoittelupäivä alkoi tällaisella rannikkoseurantamatkalla. Sen matkan aikana mä oikeastaan rakastuin Itämereen ja se kaikki löytämisen riemu ja seikkailullisuus ja elämyksellisyys, mikä siihen liittyi, niin se vei mut täysin mukanaan. Mä tutkin meriroskaa ja erityisesti mikromuovia ja sen kohtaloa ja vaikutuksia meressä. Erityisesti mun oma tutkimus on keskittynyt merenpohjan ekosysteemeihin ja siihen, että mitä mikromuoville tapahtuu, kun se uppoo tuonne Itämeren pohjalle. Tällä hetkellä mä työskentelen esimerkiksi mikromuovien ja niiden lisäaineiden ravintoverkkokulkeutumisen parissa ja tutkin myös sitä, että miten biopohjaiset muovit oikeasti hajoaa tuolla meriympäristössä. Mikromuovitutkimus kasvoi voimakkaasti osittain varmaan sen vuoksi, että huolestuttiin mikromuovien suorista ja välillisestä vaikutuksista meille ihmisille. Tosi kuvaavaa tähän ongelmaan heräämisessä on ollut se, että silloin kun mä itse aloitin nämä mikromuovihommat 2014, niin aika yleisesti sai ihmisille selittää, että mitä mä oikeastaan tutkinkaan. Ja nyt kun mainitsee mikromuovit, niin
oikeastaan kaikki jo tietää, mitä niillä tarkoitetaan. Nyt viime aikoina on puhuttu paljon myös ympäristön kemikalisoitumisesta, ja se liittyy myös olennaisesti tähän muoviongelmaan. Muovien mukana ympäristöön kulkeutuu paljon sellaisia lisäaineita, joita käytetään parantamaan muovituotteiden ominaisuuksia, mutta monet näistä lisäaineista voi olla haitallisia eliöille, jos ne pääsee vuotamaan ulos näistä muoviroskista. Se onkin yksi olennainen osa tätä meriroska- ja mikromuovitutkimusta, yrittää selvittää, että minkälaisia vaikutuksia myös näillä erilaisilla muovin kuljettamilla haitallisilla aineilla on eliöihin. Se kokonaiskäsitys, mikä meillä tällä hetkellä on, on se, että ravinnekuormitus ja siitä syntyneet liian korkeat ravinnepitoisuudet Itämeressä on johtanut rehevöitymiseen, joka on kaikkein merkittävin syy siihen, että Itämeri ei voi hyvin tällä hetkellä. Itämeren erityispiirteistä johtuen toipuminen on tosi hidasta. Niiden kaikkien vuosikymmenten aikana, kun ravinteita on valunut Itämereen, Itämeri on pikkuhiljaa täyttynyt sillä lailla, että se on heikossa kunnossa oikeastaan joka puolella, avomerellä ja rannikkovesissä. Itämeri on yksi maailman tutkituimmista merialueista. Me ymmärretään kohtalaisen hyvin ne prosessit ja se tilanne ja muutokset, mitä Itämerellä on. Tämän takia me ollaan aika onnekkaassa tilanteessa Itämerellä, että me pystytään vaikuttamaan meidän hyvällä tiedolla päätöksentekoon. Tästä ehkä kaikkein paras esimerkki on Itämeren toimenpideohjelma, jossa kaikki Itämeren valtiot on yhdessä hyväksynyt sen määrän ravinnekuormitusta, mitä saa päästää Itämereen. Tulevaisuudessa tutkimuksen ja luotettavan ympäristötiedon tarve entisestään vaan kasvaa. Yhteiskunnassa on herätty ilmastonmuutokseen, luontokatoon, erilaisiin suuriin ympäristöongelmiin ja ymmärretty se, että vaan luotettavalla tutkimustiedolla me saadaan vastauksia, joita me tarvitaan siihen, että me voidaan suojella ympäristöä ja merta. Vielä me ei varmaan kunnolla edes tiedetä, minkälaisia vaikutuksia mikromuoveilla ja meriroskalla on tuolla ympäristössä, erityisesti jos roskaantuminen edelleen jatkaa kasvuaan. Meillä ei vielä oikeastaan olekaan olemassa niitä pitkiä aikasarjoja, koska ongelma on uusi, ja sen takia tässä vaiheessa vasta kerätään sitä pohjatietoa, johon myöhemmin voidaan verrata. Verrattuna moniin muihin meidän tuntemiin ympäristöongelmiin, niin tähän roskaantumiseen ja erityisesti mikromuoviongelmaan on kyllä tartuttu todella nopealla aikataululla. Me ollaan jo nyt nähty, miten sekä yksityishenkilöt että yritykset että lainsäädäntö on lähtenyt rajoittamaan erilaisten muovituotteiden ja mikromuovien käyttöä. Joskus törmää ihmisten mielikuvaan, että Itämeri on jollain tavalla menetetty tapaus. Mä en itse näe Itämeren tilaa niin toivottomana tai heikkona. Kun me katsotaan meidän tutkimusaineistoja, niin luonnollisesta vaihtelusta johtuen me välillä nähdään ikään kuin semmoisia väläyksiä, että miltä Itämeri näyttäisi silloin, jos ravinnepitoisuudet on oikeasti alentunut. Ja se on semmoinen positiivinen asia, mikä on todella odottamisen arvosta. Jos me hoidetaan Itämeri muilta osin kuntoon ja lopulta ravinnepitoisuudet laskee samalla tavalla kuin mitä myrkkyjen pitoisuudet on aikoinaan saatu laskemaan, meillä on todella semmoinen Itämeren tulevaisuus, jota kannattaa odottaa.